Luopu. Naantalin kultaranta. Onkohan tätä nyt varmasti riittävästi? Se on Markus. Ja Johanna. Tässä terve. Nyt ei olla pyöräilemässä Ylläksellä, tai ollaan vielä, mutta ei enää kohta. Lähdetään kohti saaristoa. Ensin ajellaan tästä Kolariin juna-asemalle ja junalla sitten etelään. Tää on meidän tämmönen ensimmäinen yliyön pyöräretki. Edelleen perinteisesti niin ensikertalaiset otti näköjään ihan hirveästi kampetta matkaa, mutta eipä hän puutu mitään. Se on nyt pääasia, mennään rauhalliseen tahtiin, niin ei väsytä ja onneksi on sitten sähkövoimaa avustamassa meitä. Mut tässä on nyt 36 kilsaa asfalttia tonne Kolariin. Kolarissa tosissaan hypätään junaan ja ajellaan sitten tonne Tampereelle junalla ja sitten huominen päivä itse asiassa Tampereella tehdään töitä, noin niin kuin kompuutteritöitä ja sitten illalla Turkuun ja sitten pyöräillään Naantaliin yöksi. Keli on tolleen niin kuin lievästi sanottuna viileä. Tässä on jo totuttu näihin yli 25 tai 28 asteen pyöräilykeleihin ja nyt kun lähdettiin, niin mittari näytti 6 astetta. Tässä Kolarin päin ajellessa tältä Äkäslompolosta niin semmonen asia on niin mukavaa, että tätä alamäkiä on aika paljon. Tässä taas 70 metriä korkeuseroa Äkäslompolon ja Kolarin välillä. On tossa toki muutama ylämäkikin luvassa, mutta näitä tämmösiä massan kanssa mentäviä niin on aika monta. Selkeästi huomaa semmoisen, että kun en ole ennen tämmöisen niin kuin laukkujen kanssa ajellut, niin tätä on kyllä niin kuin massaa fillarissa nyt aikas paljon. On otettu kuvauskampetta ja kaikkea ja sitten varauduttu kaikkeen varauduttu. Niin sit sitä on. Ja tietysti osa piti mennä tonne Johannan fillariin, mutta sitten huomattiin, että kun siihen laittoi ne pienet takalaukut, mitkä sillä on, niin sitten se laukku, mikä olisi tullut sen pakkarin päälle, niin se ei enää mahtunutkaan siihen, joten se on nyt mulla. Tosin siellä tosiaan olikin vaan mun kampetta, että se on ihan oikein sinänsä. Hannukaisiin tullaan ja about 10 taitaa olla nyt takana. Mä unohdin nollata tuon grippimittarin lähtiessä, mutta semmonen 2/3 jäljellä tämän päivän pyöräilystä. Eihän tämä nyt mikään pitkä matka oo. Johanna on tuossa viime viikolla 2-3 kertaan käynyt tämä edes takaisin. Jos Ruosun lenkkiä ajelis, niin se olisi sitten tästä tuonne vasemmalle, mutta nyt jatkamme suoraan. Muutaman pisaran lykkää vettä. Katsotaan, toivottavasti tämä ei nyt enemmän ryhdy. On aika pikkuinen pilvi, että ei sitä voi paljon tulla. Taisi loppua jo. Oli tasan 4 pisaraa. No niin, nyt tullaan sitten Äkäsjoen ylityspaikkaan. Eli tähän saakkahan tämä tie on seurannut Äkäsjokea. Nythän olisi tietysti mahdollisuus mennä Äkäsjoen tietä pitkin. Mutta se nyt on soraa ja tulee pidempi matka, niin nyt vähän oikaistaan ja mennään asfalttia tätä Ylläksen tietä. Eli tämä on tässä Äkäsjoki.
samaan aikaan on alkanut siis Tour de France. En ole vielä ehtinyt katsomaan niin kuin aloitusta. Johanna tuossa kertoi, että oli ostanut Discoverilta, että voi katsoa suorana, joten mä en tiedä, että sen myötä mä otin sitten HDMI-kaapelin mukaan, että voidaan sitten jos löytyy jostakin näyttö, niin tyrkätä kiinni. Jaha, nyt se menee kauhean kovaa. Otetaan kiinni se. Joo, tosissaan molemmat päädyttiin. Menettiin lähteä ilman reppuja, mutta sitten päädyttiin, että otetaan nyt kuitenkin. Jos tulee semmonen, että ei jaksa ruveta pakkailemaan, niin onpahan sit voi laittaa niitä vähän sekaisin, miten laittaa. Ja niin kuin ehkä huomasitte, niin Johannalla on hieman kevyempi varustus on tuossa fillarissaan kuin mulla. Mutta mulla onkin enempi kuntoa kuin Johannalla. Siis eli mulla on isompi akku tässä mun fillarissa kuin Johannalla. Kohta alkaa sitten, taitaa olla tämän suuntaan nyt. Onkohan tää tähän suuntaan suurin alamäki? Ehkä ei. Mutta alamäki kuitenkin. Sen jälkeen on tommonen nousu ja sitten mun mielestä on niinku aika paljon alamäkiä sen jälkeen, kunnes tulee yksi iso ylämäki. Mutta mä ajan tän autolla varmaan 1000 kertaa, mutta ei niitä silloin autolla silleen kiinnitä huomiota. Vähän polkastaan noin, niin sanotaan Johannakin kiinni. Meitä toihin kauhean hyvin rullaa. 4-3. Yllättävän hyvin rullaa Johannalla. Yleensä mä oon saanut sen näissä mäissä niin heittämällä kiinni, näissä, siis alamäissä. Eli vetään beesissä, niin tulee imussa, niin se ei tarvitse polkea itse ollenkaan ylämäkiä. Niin, nyt ollaan Rautuvaaran päällä. Tää on ilmeisesti nyt sitten niinku about puolessa välissä. Tässä menee mutta talvella aina semmonen niinku lumiraja tai alkutalvessa, että tuolla meidän puolella on paljon enemmän lunta kuin tällä puolella. Että tää on niinku korkeampi kohta, että tästä on nyt sitten aika paljon alamäkiä tonne Kolariin päin. Oli ne tänne ylämäkiäkin näköjään tässä päässä täälläkin, ettei ne ollut pelkästään tuohon toiseen suuntaan. Mutta että ero on sitten merkittävästi. Kun tullaan takaisin, niin sitten näitä ylämäkiä on selvästi enemmän kuin alamäkiä. Mutta siihen on onneksi vielä aikaa ja sitten mun kunto on ihan valtava, kun mä olen tuolla 1,5 viikkoa pyöräillyt. Ei tunnu enää missään. Jotkut aina valittaa, että autoilijat ajaa niin kuin liian läheltä, niin ainakaan täällä Lapissa. Yksikään auto ei ole niin kuin tullut samaa kaistaa ohi, kaikki on mennyt tonne toiselle kaistalle. Mutta mä olen kuullut, että tuolla saaristossa on eri meininki. Katsotaan mikä on tilanne siellä sitten, että alkaako ärsyttää. Hyvin rullaa. Siellä ei sitten olekaan siellä saaristossa tämmöisiä rullauksia yhtä lailla, että on sitä paljon enemmän sitä tasaista ja lyhyttä, kovin matalaa pientä ylämäkeä sitten, että korkeuserot vähän erilaisia kuin täällä meillä. Kohtapuolin käytään tuohon 21. Se on ehkä tässä niinku epämiellyttävin pätkä ajettavaksi. Melkein tekisi mieli kiertää tuota Saarenputaan kautta lenkkiä ajaa siihen 10 ylimääräistä, koska tuossa noin Norjasta tulevat lohirekat niin kaahaa tuota samaista tietä, eikä siinäkään nyt ihan mielettömän hyvää piennarta oo, mutta ei se mitä, sinne mennään. Sitten jos niinku joskus jotkut ajaa täältä näin niinku Kolarista tonne etelään päin, Pelloon päin, niin älkää menkö 21 Kolarin jälkeen, vaan siitä menkää tonne Väylänvarren tielle, niin paljon miellyttävämpi, mukava tämmönen kiemurteleva asfalttitie. Tossa on semmoista, kun satasen rajoitusta ja rekkaa, niin se ei ole ihan kauhean lystiä, hirvittävän pitkiä suoria ja
ne on niinku kaikin puolin tylsä ajettava. Autolla ihan jees, ei tarvitse paljon miettiä, mutta tietysti sen verran ollaan etuajassa tässä, että tästähän voisi niinku rykästä tuonne pellon pohjille, että hypätä sieltä junaan, että mitäpä sitä suoraan turhaan tästä kolarista jäämään. No ei sentäs, ei sellaista riskendaalia ei ihan oteta, että ei olla ihan niin paljon etuajassa. Saattaa olla, että kunto heikkenisikin matkalla vielä tai loppuisi kesken. Noniin, kolari 12. Mutta toihan on toi kolari 12, niin toihan on itse asiassa kylälle, eikä siihen. Tai en mä tiedä, onko se siihen risteykseen. Katsotaan. Siinä meni ohi just meidän niin kuin huonon kelin vara, eli Mikon taksi, mutta nyt lähdettiin ihan omin voimin. Tässä on nyt tää matkan kovin nousu tähän suuntaan. Tää taitaa olla kovin nousu koko meidän reissun aikana. Tässä mä oon nähnyt parikin kertaa hirven tässä niin kun mäen päällä tietä ylittämässä, että ihan sillai tiedoksi, että hämärällä kun meette, niin voi osua kohdalle. No niin, sit onkin loppuloma ja elämä, niin alamäkeä. Tai ainakin aika pitkästi. 26 kilsaa, 26,1 on ollut keskinopeus. Aika hyvää vauhtia tultu silleen, niin kuin ajattelee, että tässä on kuitenkin näitä mäkiäkin on. Tietysti on myöskin alamäkiä, että se nyt on vähän niinku, tai se nyt on sit sama, että mutta ylämäät kuitenkin ei mene nyt ihan niinku samaan tahtiin edes sähköpyörällä tällä massalla kuin mitä muuten. No niin, sieltä tulee ensiteksmäinen rekka. Noin. Onneksi ei ollut meidän kanssa samaan suuntaan. Yllättävän vähän niitä on ollut kuitenkin. Ehkä tää sunnuntai-ilta oli sittenkin hyvä valinta tähän niin kuin ajankohdaksi, että niitä ei ole niin paljon. Etelässä on lämmintä. Ollaan siis saapumassa Kolariin. Tästä nyt on matkaa vielä. Jaskan lounaskahvilla 3 kilometriä. Mä luulen, että toi oli se, mihin sitä kyltistä oli se 12. Asema on jo ennen sitä, eli niin mitähän meillä nyt tulee. Joo, ei meillä tule 10 siitä tähän sitä risteyksestä tuohon asemalle. Se taitaa itse asiassa olla se 12 tonne kylälle. Täällä on tullut vettä ihan oikeesti näköjäänsä jollakin hetkellä. Hyvin osui tämä meidän ajelu. Onneksi kaikki rekat niin on mennyt pohjoisen suuntaan, ettei ollut etelään päin meneviä rekkoja nyt vielä osunut kohdalle. Tämä on aika kovaa meteliä, kun menevät ohi tosta. Täytyy sanoa silleen, että jos niinku tässä viikkoa ei ole tämmöstä, niin ei tää niinku silleen hotsittais. Sen takia, että on niinku meteli melkoinen. Tai sitten sitä kuitenkin asentaa noin vastamelukuulokkeet päähän, että onnistuu paremmin. Nytten ylitämme Ylläsjoen. Ihan tässä näillä näppäimillä. Siellä on Ylläsjoki. Ylläsjoki yhtyy Muonionjokeen, joka yhtyy Torniojokeen. Tuleeko autoa, jos menee yli? Mitä sanoit? Mennään yli tuosta pyörätien. Oikaisemma. Tarvitseeko meidän käydä kaupassa, kun
Ei me varmaan tarvitse, sulla oli karkkia. Eihän vaan olla ravintolamahdollisuus. Niin, mennään jos on, kun tulee nälkä. Niin. No. Eitähän ollut kuin 9 siitä risteyksestä. Joo. Se on kato tuonne kylälle se 12. Ja niin No niin, siellä on meidän juna. Siellä on meidän juna jo oottamassa. Juho. Pitääpä katsoa mikä se on se vaunu meille. Piti muuttaa noita lippuja, niin se ei sitten onnistunutkaan silleen, kun ne peruvat junavuoron, millä me piti mennä. Niin ne saamme ilmaisen vaihdon, niin se ei mene tuohon appiin. Eli vaunu 43 on fillari. Mikä vaunu? Vaunu 43 on fillarit. Vaunu 40 on meidän. Sitten Tässä on niinku tuo 40 ja... tässä me olemme tuolla yläkerrassa, mutta sitten se on varmaan tuolla perällä on sitten varmaan toi sitten fillarivaunu. Se on varmaan toi, mikä ei ole kerrosvaunu. Joo. Alkoi niin kramppaamaan tuo perse. Sitä pitäisi vähän kallistaa eteenkä sitä satulaa, kun paino on nyt niin tuolla alla. Ei saakeli. No, korjaillaan sitä tässä odotetaan. Niin siis perää ylöspäin. Niin. Joo. Pikkusen eteenpäin alaspäin tätä nokkaa. Joo, mites? Onko se etäisyys ok? Mikä etäisyys? Pitääkö sitä työntää eteen tai taakse? Pystyykö sitä työntää eteen tai taakse? Pystyy. Pitäisikö sitä vähän työntää taaksepäin? Mielestäni miehen saa painoa käsille niin riittävästi. Okei. Aina vaihtoehto, että tuo on minusta ääriasennossa melkein tuo sangat. Menee niin alas sitten. Niin sä haluat niinku silleen... Ja siinä vähän enemmän olla niin näin. Okei. Tämmöisessä. Niin sit sitä saisi varmaan työntää takaisin taaksepäin sitä satulaa. Joo. Ihan vähän sitä saa. Joo. Väärä. Se mistä jahdas lukaali, mutta eikä me mahuta. Tampereella ollaan ja missä meidän päivähotelli on? Tässä sanat jatkosuuntaan luoteeseen huoneessa. Se on siis niinku tuossa noiden talojen takana. Toi näyttää siltä. Mitä? Svandik on tuolla. Menemme sinne. Varmaan pääsee tuonne. Joo. Joo, meillä siirtyi toi. Meidän piti lähteä tiistaina, mutta lähdettiinkin sunnuntaina, kun meidän juna peruttiin. Sen takia me pitää mennä päiväksi tekemään töitä hotelliin. Moi! Meille oli päivähuone varattu Kiili Johannalla. Kiili, K-I-I-L-I. Jotain mahdollisuutta. Mulla ei ole vaikka minä noista, mutta järjestävää. Onko tämä Tampere Station? Ei. Station on tuossa toisella puolella. No niin, ilman tuosta. Joo. Sitten me vaihdetaan firma. Tai firma pysyy samana. Joo. Nähtiin vain kylkeen, että tossa täytyy olla. Joo, ei sit oltu oikeassa paikassa. Tämä nyt sitten oiko. Taas Tampere Station. Tämä se on. Otapas, mitä tuossa lukee? Tämä sisäköinti avoinna. 7 jotain. Mutta pitäisikö me mennä? Se on varmaan tuolta ylhäältä. Lähdetäänkö tätä kiertämään?
No mutta tästä pitää mennä hissiin. Niin sitä, että... Ei kun, joo. Espaan tuolla ylhäällä, eli mennään... Huomenta, huomenta. Meille oli Kiili Johanna, niin meillä oli varattuna Joo. Käy viemässä. Miten noita pyöriä meillä on ainakin on tuolta matkatavarasäilössä. No Joo, se meillä siitä oli oli puhetta, että sinne sinne voisi voitaisiin jättää. Joo. Tuolta alkoi se opetus, siellä pääsee sinne matkatavarasäilöön. Jaha, mitä lähtee tänne? Hops. Sillä lailla, että nojaamaan jo. Kiitos. Jaha, onko meillä 100? Alko. Tästä me nähdään mille laitteelle se tulee. Vai pitäisikö se laittaa peräeellä sinne? Se voisi olla, että mahtuisi paremmin. Noin. Paljon paremmin mahtuisi laittaa peräeellä. Noin. Liput, paikat 17 ja 18. Mikä tässä? Menikin tämmöiseksi hotellin etsimiseksi. Meidän majoituspaikka ilmoitti just kun oltiin lähdössä tuolta Tampereelta, että se ei olekaan niin kuin käytössä. Bookingin olisi pitänyt kuulua poistaa se, mutta niin, ei sitten ole ja me olimme sitten maksaneet sen ja näin, mutta nyt odotellaan rahoja takaisin, mutta nyt pitää etsiä joku paikka ensi yöksi. Takana jo 170 kilometriä. Päätettiin ottaa koko rahalla ja tuli tänne Turun satamaan saakka. Jouduttiin siis vaihtaa majoituspaikkaa, kun viime hetkellä perui tämä meidän varattu. Ja nyt mennään tonne Radisson Sassiin joen rantaan. Tästä tältä laiturilta pois mietitään joki ja seurataan sitä. Tästä ja sitten oikealle ja sitten tuolta Linnanpuiston vierestä. Mitä? Joo, on missä tuolta liikenneympyrästä. Eikö ole? Heti oikealle ja Mistä oikealle? sitten tuossa on liikenneympyrä. Niin se menee ennen tätä. Tosta kääntyy hei, sitten tossa noin niinku, missä noi autot nyt on. Joo. Mitä kääntyy? Siitä menee. Kummalla puolella jokkea ollaan, mutta jommalla kummalla puolella jokkea. Ja aukeikohan toi tosta. Halli. Niin tänne saa toiselle puolelle tolppaa. Seuraavassa jaksossa päästään oikeasti saaristoon ja pyöräillään Turusta Rymättylän kautta Aasla luotoon.